Jaha, terve vaan. Lauantaina 22.4. eli tulevana lauantaina 9.15. on Kärsämäellä konepäivät. Eli tämä on Kärsämäellä konesilta, huoltotie 5 Kärsämäki, niin järjestää konepäivät. Täällä on monenlaista on esillä. Käykää kahtamassa Kärsämäen, minä panen vaikka tämän videon alle niin linkit. Niin tuommoinen. Siellä on monenlaista on esillä. Muun muassa puutukkurikki on siellä ja olenhan siellä minäkin. Siellä on huutokauppua, maannakeusalan koneita ja laitteita. Kahvia, makkaraa, arvontaa, formula, simulaattori, imitaattori, Ari Kettukangas, minikonekuski, kilpailu, tubettaja, metsämaan, Afrikan kävijä, Makkonen, Susu. Eli siellä on paljon on nähtävää. No minusta nyt ei ole mitään esitystä nähtävää, mutta muuta on paljon kyllä, että ei tarvitse pelkästään ei tarvitse sen varassa olla. Eli konesilta järjestää nuo konepäivät. Tulevana lauantaina 9.3. Noin. Eli sinnepä seis. Siellä on, jotka on koneista kiinnostuneita, niin siellä on kyllä paljon on vaikka mitä. Siellä on Valtrakki, onko Kesla ei tai olla. Siellä on kyllä vaikka mitä. Enkkonia, KX3CHS on Rototiltti, Akronik. Akko Suomi Valtra on ainakin kymppikoura. Siellä on vaikka mitä. Puutukkuri on. Niistä huutokauppa saa koneita huutossa pirvetissä koneita porukalla. Eli tämän viikon lauantaina 9.3. 22.4. niin on nuo. Nuo on siellähän nyt herra, siellähän ne nyt on. Joo, siellä sitten tavataan, kenet tavataan.